Hyvää huomenta. Kello on 7.23. Mä oon herännyt varmaan joskus jo 6.40 tai jotain. Menin eilen nukkuun joskus, en muista, vähän ne 9 varmaan. Ja Mikun kaahimoksella olettiin aika myöhään yöhön mökillä Lauri Haavia, niin unet ei ollut niin hyvät, mutta nyt on taas akut ladattu ja valmiina viikkoon, niin nyt alkaa tämmönen niinku, ainakin mun omassa päässä ammattiurheilijan arki, vaikka pelataankin vitosdivaria. Suomen kapissa on kuitenkin europelipaikkojen jaossa, joten annetaan se anteeksi, että kuvitellaan, että ollaan nyt ammattilaisia ja eletään sen mukaan. Tänään on itse asiassa aika, tästä tulee varmaan jopa aivan pitkä vlogi. Tänään ainakin tapahtuu paljon, koska ensin mennään aamutreenille. Se on kyllä vissi aika kova semmonen ryhmäliikuntatreeni, joten sieltä mä en tiedä pystyykö mä niinku kerkeeksi kuvaamaan, mutta katsotaan. Sinne mennään aika Olivian kanssa. Anni ei uskaltanut tulla. Sitten me haetaan varmaan Anni ja mennään sisustuskaupoille, koska nyt mä ostan mun kaikki viimeiset sisustustarvikkeet tänne ja he toimii mun niinku sisustustuomareina. Ainakin mattoa ja pari tommoista pöytää tommosille kaiuttimille ja laitetaan tätä kämppä ihan viimeisen päälle valmiiksi ja sitten mä ajattelin, että mä esittelen tänään niin kuin tämän vähän niin kuin lopullisen kodin tänään, että millainen tämä nyt sitten lopullisesti on. Ja samalla näytän mitä muita, mitä mä sanoin, tämmöisiä bonuksia tässä taloyhtiössä on, koska tässä on pari siistiä juttu. Mutta joo, tänään tapahtuu muutenkin niin paljon, niin ei hypistä liikaa tähän aamuun. Mutta tämän itse asiassa mä voin näyttää nyt ton eilisen videon lopussa. Mä selitin tosta, että nyt mulla on kuukauden kokeilu tosta, että tulee ruuat himaa valmiina annoksina, niin lähdetään nyt tästä aamupalaan. Eli tänään meillä on chia ja musta herukka tuore puureilla, noin ihan väärässä. Sitten on naudanliha arabiatta pastalounaaksi. Sitten tulee kalapihvit, uuniperunat kastikkeella, iltapalaksi proteiini, vanilja, jogurtti. Aika paljon ollaan myös liikkeellä, eli joku ruoka saattaa korvaantua jollain Ikean lihapullilla, mutta katsotaan, koitetaan pitää kuitenkin mahdollisimman paljon noista kiinni. Mutta on pala. Maanantai, ateria 1. Vähän meillä kuitenkin. Lähdetään ottaa ihan niinku rehellinen testi. Okei. Okay. En mä tiedä, onko ne niinku tuore puuro. Tää on ehkä vain niinku chia pudding. Tai en mä tiedä. Mä en oo hirveen ruoka-ekspertti. Hyvä tää ainakin jo. Tuoreet mustikat päällä. Mm. En tiedä mitä muuta tässä voi sanoa kuin ihan pirun raikas ja pirun hyvä. Jaha. Lähetäs aamu ryhmä liikuntatunnille, mikä tulee vissiin aika rankka. Sitä varten ollaan nukuttu hyvin ja nyt tankataan. Otetaan varoiksi mukaan. Joo, just pesty viikko sitten. Täällä he aurinkolasit tarvis. Ihana talvinen sää. Eilen väsytti niin pirusta, mutta nyt on ihan uusi viikko. Okei. Okay. Joo. Vähänkin reunaa. Mä otan ihan salavuokin. Moi. Moi. Onks tän olla reunassa? Mä voin olla puoli reunassa. Reunassa. Sun on aika matala. Sä oot punaisella. Ei jännitä yhtään. Okay. Kohta mennään. Pini katso puoleen. Sen hyvä. Heitin vitosen. Oikeesti? Joo. Eli 35. Joo. Tuli heti tällä aika sairas. Oli aika
rankkaa, mutta oli hauska. Mulla tuli mun futisura-ajat mieleen sillä tavalla joukkueen kanssa jossain ja Heli laittaa meihin tota liikettä. Mutta tohon kuuluu, siis aika hyvä palvelu oikeesti. Tutustumiskäynti oli ilmanen, sit sai ilmaisen smoothie. Joo. Ja yhden kertakäynnin hinnalla sai heittää noppaa, että kuinka monta ilmaiskäyntiä saa. Tai maksoi 29 euroa, niin sai heittää noppaa. Mä heitin nopasta vitosen ja nyt mulla on 5 ilmaiskäyntiä. Tai niinku, vähän niinku 4 ilmaiskäyntiä, koska siitä maksoi se yhden käynnin. Mut oli hauskaa. Sus tykätään, niin sä voit sanoa jotain, mutta ei ole pakko. Ai tykätään. Moi. Oli kiva olla Tribessa. Tuosta on tullut mun uusi lemppari. Mm. Oli ihanaa hikoilla sikona. Ja tykkään tosta, kun ei tylsisty yhteen juttuun, kun siinä koko ajan vaihdetaan niitä alueita. Tykkäsit. Se oli aika rankkaa. Niin oli. Oli siis sika hauskaa, koska tommoista ehkä kaivannut, että tulee niinku oikeesti hiki. Jep. Koska nyt kun tää jalkapallo on vähän tommoista niinku enemmän hauskanpitoa, niin ei oo ikinä tullut niinku tolleen reenattu ihan niinku täpö. Tai no tulee nyt silleen, mutta oli erilaista. Ei, mut mä en tajua, mun sykkeet oli koko ajan ihan siis melkein sadassa. Niin oli. Siis sulla oli kovin sykä ylivoimasta. Niin oli, mut mä en tiedä, johtuiko se jostain muusta. Niin, no viikonloppu takana, mutta sulla oli kovimmat sykkeet ja mulla meni eniten kaloreja, niin. Mutta mä en tiedä, onko se sit vaan, että en mä tiedä, miksi mulla meni eniten kaloreja? Mä käyn, en tiedä. Aika outoa. Joo, en tiedä miten sen selittäisi, joku ehkä osaa kertoa. Niin, mut joo. Sitten meillä on sisustuspäivä. Mm. Tuleekohan se Anni niinku missä kohtaa mukaan? Pitäisikö soittaa sille? Joo. Anni tulee ainakin jossain kohtaa mukaan ja sit mennään sisustaa mun kämppä loppuun ja sit sullekin joku pöytä. Joo. Noniin. Ois kiva. Mä tarjoan ainakin matoa ja pari pöytää. Joo, eteenpäin. Anni menikin työhaastatteluun ja feidas meidät hetkeksi, mutta nyt mä tulin katsoa niitä kaiutin pöytiä ja nyt löytyy ehkä hyvä. Kuulemma Kim Kardashianilla voi olla tommoset kotona, niin sitten niin. Tai vois kuulemma sopii siihen. Niin. Joo, nää näyttää vähän tällaisilta, että mä lyön niihin jalan kerran ja sitten menee rikki. Joo. Esim. Lyöt varmaan tosi usein jalkaa just siellä. Niin. Ei voi tietää. Okei. Okay. Katsotaan kaksi tommosta. Joo. Eli sitten kun noin on hommattu, niin enää semmonen persialainen matto, mikä säväyttää kodin. Joo. Minkä värisen sä haluaisit? Mun pitää ehkä nähdä. Mun pitää saada se niinku, siihen pitää saada se niinku wow-efekti, että mä näen se. Joo. Sit kun sä näet, niin sit sä tiedät. Joo. Mennään kattoo. Mennään kattoo, mitä löytyy. Tulikin automaattia. Okei, niitä tuli vaan yksi. Ja me tarvitaan kaksi, niin. Koska molemmat kaiuttimet ansaitsee samannäköisen jalustan. Niin, nyt ei saatu Kim Kardashian jalustaa, mutta kohti rustaa. Moi, pitääks ton väistää? Ei, varo. Niin mä väistän. Tää on oikeesti niin kuin outo. Niin on se. Oikeesti siis. Tosi outo risteily. Et ei ollut mitään muuta ongelmaa. Ei ollut sun vika silleen. Niinpä. Mitä viimeksi mä tässä kuvasin? Varmaan kun me etittiin pöytiä. Sieltä Jyskist. Ai niin, Jyskist. Eikun niin me sanottiin, että siellä oli vain yksi, mutta sitten me kerrottiin kaikki muut kaupat, niin ei löytynyt parempaa. Mm-hmm. Niin sitten me löydettiin, niin kun, että me ostettiin se yksi sit lopulta Jyskistä kuitenkin. Ja sitten toinen tilattiin toiseen Jyskiin. Tai siis varattiin noudattavaksi, kun kohta mennään hakemaan se toinenkin. Onko sulla taskuparkki? Ei varmaan ole. Hei, voisi olla. Tuolla on ehkä tilaa. Noniin. Mennään tonne ja vaan niin kun, ei tarvitsisi esitellä taskuparkkiin. Niin. Ja mitä muuta mä ostin? No edelleenkään mä en saa vielä ajaa. Ja sitten tämmöset ruuvimeisselisetti. Oletko mä muuta? En. Ostit ihan varmasti maton. Maton? Mm. Sitä me ei esitelty vielä, niin se esitellään illalla. Niin on jotain, mitä vielä odottaa videolla. No, kyllä kaikki odottaa myös Allun leivonnaisia. Tänään tämmöset niinku päivän varoitusajalla tuparit. Eli jos sua ei kutsuttu tupareihin, niin ne toiston tulos vielä. Se on hänes. Ja vaikka olisin voinut myös esitellä taskuparkin, niin, mutta jotain pitää säästää myös myöhemmällekin. Säästää sitten ensi videolle. Yes. Niin ei kai siin. Nyt mennään hakemaan Anni ja Allu ja mennään tupareihin. Ja meillä on smurfilimut. Shoutout smurfilimu toimii ja muumi. Ja ehkä yksi aktiviteetti, mitä mä koitan saada, että tytöt maalais mulle taulun. Joo. Mut haetaan seuraavaksi lisää väkeä kyytiä ja mennään tupareihin ja esittele koti. Joo, mä oon takas. Kaikille, ketkä miettii, niin mä oon takas. Ja sillä ehdolla, että kerron, miten mun päivä meni, niin mun ei tarvi kantaa näitä kantamuksia täällä. Niin mä teille kerron. Mä olin työhaastattelussa ja se meni tosi hyvin. Ja musta tuntuu, että mulla on ehkä töitä kesällä. Jee, sika hyvä. Ei tarvi mennä Ilarille töihin. Tai mä en pääse Ilarille töihin, harmikseni. Vaikka sekin olisi varmaan hieno kokemus, ei siinä sitten.
Ei sitä olla turhaa treenattu salilla sitten. Jes, eli tehdään vaikka hauskään. Älä sinä nyt se. Olivia on tosi vahva nainen. Strong independent. Mulla on tässä tällainen niinku painava kantamus. Miten teillä menee? Kertokaa. Kommenteis vaikka. Vasen takki tässä. Oh. Ehkä. Oota. Otiks mä avaimia? Vai onks mihin nyt tippunut? Mistä? Onks, mikä tää on? Siinä on semmonen ihme oudon tuntunut. Onks se tää? Ja kun mä oon tehnyt itelle, niin... Aina oli OnePlusin kuulokkeet. OnePlus. Ei tätä taskusta löydy mitään. Hei! Yes. Mä tein itelleni avaimen perä reittää. Silleen mä löysin jotain sisältä, joku harmaa joku. Siis... Pärtsää. Ei, ai niin, auttaa. Hyvin menee. Hyvin menee. No niin. Kiitos. Jaksaa, jaksaa. Minkäs värisiä nää on? Ne on tällaisia niinku... Pelottaa. Harmaini peikin. Kuulma Kim Kardashianin koti on täynnä tätä materiaalia. Tai niinku tän näköistä materiaalia niin. Voi olla, että se on vähän niinku ehkä... Semmonen... Vähän eri pinta käsittely. Onko se sellaista kivää? On. Okay. Tai semmoista. Laita se lepää tohon päälle. Näin. Seuraavalla. Joo. Me tullaan seuraavalla. Kyllä mahutte, kyllä te mahutte. Mahutaanko mukaan? Kyllä te mahutte. Anno, kyllä sekin mahutti. Oh, ei tarvii suuttua hissiin. Yes, moi, eli Jörön hissiin jumiin. No moi. Oli hauska. Tota... Yhtään... Tonne paljon on näytetty mun naamaa, niin on vielä katsojat jäljellä. Oi! Ai, tuli, sain turpaa tuolta kameralta. Katsotaan, onko siellä vielä eilisiltaiset tytöt kyllä. Oho. Tälläkin on niin oho. Mikäs nää tässä? Okei. Mhm. No ei oo kyllä tupari kunnossa. Joo, no niin. Oliko se näin paha? Ei. Mä oon suunnitellut pyykkien pesuun, niin mä oon joka paikasta likaiset pyykit heittänyt lattialle. Mut tiedätkö, se on hyvä, kun aloittaa sen silleen, että suunnittelee. Ei, mut kun mä heitetään lattialle, ja sit kun tulee... Onko sulla pesukone? Pesutupa. Ai vitsi, se on paha. Se on huono. Pesupalvelutyyppi tulee hakemaan näitä lattialle sitten, niin mä oon laittanut ne tohon. Onko se nimi Alexander Laurille? Mä oon niin hyvä vaimo oikeesti jollekin vielä, ketä mut vie vihille. Allo, sun pitää hakea töihin oikeestaan. Haluatko te nähdä nyt, mitä mä leivoin? Haluatko ottaa? Ei kun, voiks joku nähdä? Allu, hae kalorille töihin. Mikä on kalori? No, kato. Aa, oh, tonne. Onks noin sun päivän on? Mulla joka päivä 5. Oi annosta. Mitä toi on? Mitä? Tää ei oo, pitää oppii nyt kokkaamaan. Ei, kato. Magneetti tähän mulla viikon. Siis mitä, ohtaa, tiedätkö, Bonhoksilla on sellainen kotihoidon ruokapalvelut. Se on niinku koulun ruokalista. Alla, sitä on pakko hakea tänne. Siis ei mene tasan onnenlahjat, kyllä sanotaan näin. No niin, esittelepä. Mä no okei, okay, vähän enemmän on kärsinyt kuin 2. Mut ne on ollut mulla aika monta tuntia nyt on laukussa. Mä sain pienen maistiaisen tänään. Tää on aivan sairas. Oliko se hyvää? Ihan sairas. Hei Ilari, kato, tossa on ihan täydellinen paikka meidän helikopteriin. Niin siis oikeesti. Tuohon vetäis helikopteri vaan. Tästä pääsis ikkunasta sisään. Me siis löydettiin tänään 2 kertaa. Et me oltais voinut mennä paljon suorempaa tietä, jos meillä olisi ollut helikopteri. Onko sulla helikopterikortti? On, no, on. Mut silleen, onks helikopteri poliisei? Niinku tuleeks joku ilmas silleen, että anteeks, onks sulla ajokortti? Olisiko ajokortti ja rekisteri otettuna? No silloin olisiko se vaaran on jotain ilmatilaa. Tai silleen, että kun sä käyt... Jos vaarantaa jotain ilmatilaa. Niin, lentokoneita esim. Kattokaa miten ihana aurinko. Aleksandra Laurilan siivouspitopalvelu. Piste. Mites Ilari, siivotaanko nää treenivaatteet tupareita? Joo. Jääkaapin esittelyvideo. Jääkaapin sisällön esittelynä. Tuommoinen. Brooklyn. 0.4%, eli ei lähetä liian radalle niin sanotusti. Paprikamajoneesia. Eli voita. Eli onks toi voi niinku sun leivän päälle vai sen leivonta ostettu? Se on leivonta voi. Noni. Eiku mä vaan niinku aattelin, noni. Mä aattelin, että onks toi joku sun juttu, että sä käytät tota niinku normivoina, mut ei ollu. Se oli leivontaan. Mut mä tiedän, että yks mun kaveri, niin sen kodissa käytettiin aina voita. Ettei se on niinku niin prosessoitua niinku leivän päälle. Hyvä, oikeesti. Mikä arvio tosta? Mikä toi oli? Nakkikämpärä.
Hotdog. Ai niin sitä ei voi rullaa tolleen, joo. Okei. Mä ainakin hyvin sopii tässä. Okei. Okei. Eiks tää täydellinen? Kyllä mä tykkään tästä. Joo. Tuosta täällä kuoli. No kun en mä tiedä sitä. Tosi kiva. Onks tää nyt se mitä sä niinku halusit täällä? Siis just se. Näyttää hyvältä. Upea. Ui. Eikö oo kiva? No. Alkaa kämppä valmistua. Wow. Vaikka tämä nyt ei ole ehkä se niinku, ehkä ideaali korkeus, mutta ainakin tämä on hieno. Mitäs koetetaan valoa? Mitäs se saatais? Hei Google! Turn on the light! Voit se jotenkin ohjelmoida tuolta, että toi tulee ääni. Tuliks ne oikein? Okay, Google, change the color of the lights to white. Mutta hauskintahan tässä on nyt se, että nyt mä saan tohon yhden älyvalon. Ja sitten kun on se, mikä reagoi telkkariin, niin toikin reagoi telkkariin. Wow. Haluatko sä tuota aivan? Siis tää on täydellinen. Ainut dilemma tulee nyt siitä, että tällä hetkellä Jorma on tossa. Niin laitetaanko me se eri paikkaan? Joo, ehkä. Voisiko se mennä makkariin? Voi. Joo. Hyvä. Okay. Hyvä. Tästä tulee hyvä. Yes. Ei. No, ei. Sitten. Perus, joo. Joo. Ei. No, koska Mikko omistaa Fazerin. Aika. Mikko tuli tupareihin ja toi kaikki maailman hienoja. Tän takia mä en ottanut karkista kauppaa. Ei kun kaupasta. Kaupasta kauppaa. Ei, se vaatii vaan sairasta. Pakko syödä. Sour on mun lemppari. No ja se on. Niin kato mitä tän on tullut. Voidaanko se aloittaa nyt tää herkuttelu jo? Joo. Maistuin tällaista dumlea. Raspberry. Oli ihan sika hyvää. Ton, seuraava herkku. Allun leivonnaiset. Kattokaa tätä, mitä Mikko toi. Mikko da best. Kiitos Mikko. Eli sä laitat tätä sun parkkeelle ja mennä sinne uimaan. Joo. Sellainen aamukilma syy. Kootaan nyt täkin sitten samalla. Eli tässä on nyt sitten tämmönen palapeli. Onks toi sinne pumppu? Tässä on pumppu. No niin. Aika on iksu. Hei. Vertaan siis näiden henkistä tasoa. Tuli tosi intrustiivinen, teki mieli mennä tuonne sisälle. Anteeksi. Se on vielä apua. Ei kun huuhtelee ja pesee alas vedellä ja mielellä saikkoilla ennen ensimmäistä käyttöä. Ei varmaan se oottelee vielä. Onko se helppo lukerus? Pitää. Ei. Pitää hakea. Ai ei. Pitää hakea. Se on varmaan on tarkennus meikkiin vielä. No, kootaan tää ja näkyy sit valmis versio. Tätä silleen tietenkin. Olis muuten magee peli se Manchesterin City. Olisi kyllä. Tai silleen, just mä en ikinä ollut katsoa mitä iso peli, niin oli tosi magee. Mut sitten, et jos mä miettis niinku ihan ultimaattisesti, niin on niinku parempiakin meininkiä Euroopassa kyllä. Jos miettii ihan omakohtaista kokemusta, niin joo, tosi siisti. Joo. Inspiraatio. Sitten on kaikki mitä tarvii. Haittaako jos menee maalio seinään? Niinku 1-10. Kuinka paljon? Ei oo mennyt toistaiseksi. Vaikka keskeneräistä teitä ei saisi arvostella. Niin, mutta tää on nyt niinku keskeneräinen, älkää tuomitko vielä, mutta... Helikopteri kattoo keksiä. Niin. Tänään puhuttu helikopterista, tuli siitä, syötiin keksiä. Koira. Joku mainitsi koira. Janne Saarinen. Ja tuolla on Olivian Bravurian Dabit. Ja tuolla on niinku avanta, koska oltiin avannossa yksi päivä. Niin tässä on tämmösiä niinku kaikkea tunnearvoa. Mut joo. Okei, siis background storyna. Olivia oli piirtänyt eka vaan ton koiran. Ja siitä Mikolla tuli mieleen toi meemi vai? Joo. Onks sun siinä seuraavana kuvana sitten se toinen? Ootas, tässä on tää meemi. Ja sit tässä on... Mä en tiedä, miltä toi näyttää tässä kamerassa. Varmaan tosta ei saa kukaan kiinni, mutta... Mut joo. Meidän työaika nyt loppu, niin huomenvalossa aikaan kuvataan asunnon esittelyyn sitten video loppu. Eli joo, no joo.
Mennään suoraan asun esittelyyn, nyt me lähdetään koteihin nukkumaan. Ei varmaan tarvitse sanoa muuta. Huomenna. Terve taas ja tervetuloa viralliseen 2024 asunnon esittelyyn. Ollaan eteisessä ja niin. No ehkä mietin tämän kameran tähän vaan seuraamaan mua, niin nähdään paremmin. Mutta mitä tässä on? 49 neliöä ja ei kai siitä. Kurkataan mitä täällä on. Pitäisikö me ekaan näyttää noi yleiset tilat? Ne on aika kivoja. Sitten loppuhuipentumana vielä tää meidän pikkukämppä. Mennään yleisiin tiloihin. Wow, eli ollaan tultu kattohuoneista kerrokseen, eli kasi, ja täällä meillä on vielä yleisiä tiloja. Alhaalla on myös pyykkitupa, siellä mä jo käynyt, olette nähnyt autohalli, varastoja. Mutta täällä on meillä hieno sauna. Siellä meillä nyt ei ole saunavuoroa, mutta Juli Longen mä varasin tästä näin, niin mennään katsomaan, millaisia yhteisiä tiloja täällä on vielä. Tääkin on aika hieno, ei tästä tarvii liikaa puhua, mutta tää on aika hieno äpistä pystyy tulemaan niin kuin, että... Okei. Okay. Vessa, joo. Ja täällä on tämmönen longe. Täällä voi tulla tekemään vaikka töitä, viettää synttäreitä, mitä vaan. Viettää aikaa muiden kanssa, jos ei jaksa olla omassa sotkuisessa kodissa. Paitsi mulla ei ole sotkunen, mutta siis muita ajatellen. Ja täällä on hieno parveke vielä. Ja toi viereinen sauna. Mä oon ollut siellä pari kertaa ja se on oikeasti hieno. Mut mä en nyt jaksanut varata sitä taksillaksi, niin mä näytän joskus toinen kerta. Mut niin, tämmösiä kaikki yleisiä tiloja Juli Livingillä ja sitten semmosia kämppiä, mitä mullakin on. Ja se on itseasiassa hauska. Mulla on Juli Livingin kanssa yhteistyö ja se on niinku hauska tässä, että se, että mä olin muutenkin niinku muuttamassa Juli Livingin kämppää ja sitten me saatiin sovittua myös niinku sit sen jälkeen niinku yhteistyö. Tää on niinku täydellistä, että palvelu, mitä mä muutenkin käytän, niin sit päästään tekemään niinku yhteistyötä, niin aika täydellistä. Ja jos nyt miettii ensinnäkin, miksi mä valitsin Juli Livingin silloin, kun mä vuokrasin kämppää, olisi niin kuin helppous, että sä voit netistä vaan vuokraa kämpän. Ja on siinä niin kuin silleen, että ihan ketään ei pysty vuokraa kämppää, että jos sulle ei ole niin kuin jotain tuloja tai yhtään tai jotain, niin pitää ehkä todistaa jotain tuloja, mutta sä voit vaan vuokraa sieltä kämpän. Tai kun mä olin Balilla, niin ei tarvinnut mennä tuonne asuntonäyttöön. Mut sit siinä on myös se hyvä puoli, että totta kai jos sä haluat katsoa sen kämpän, niin sä voit myös vuokraa kämpän. Ja sitten mennä katsoa näyttöä, että sulle esitellään se kämpä, jos sä et tykkää siitä, niin sit sun ei tarvi ottaa sitä. Mulle se oli tärkein se helppous, mut sit muita juttuja, mitä Juli Living ehkä erottuu, on esimerkiksi kaikki niinku... Sanotaanko, että ne haluaa erottautua kaikessa silleen materiaalien ja tämmösten niinku juttujen niinku laadukkuudessa. Että kaikki jutut, mitä sun kämpässä on, niin ne on niinku laadukasta, materiaalit, kaikki pinnat. En mä tiedä. Mä oon nyt tässä nyt, mitä mä oon asunut reilu kuukauden ja en oo ainakaan vielä keksinyt valittamista, mut kerron kyllä, jos keksin joskus. Mennäänkö katsoa vielä loppukämppää? Näitä Juli Livingin kämppiä löytyy ainakin. Niitä löytyy itse asiassa aika paljon. Helsinki, Espoo, Vantaa, Turku, Tampere ainakin. Voitte laittaa kysymyksiä lisää tästä, jos haluatte, niin mä voin vastailla tuo kommenteissa, mut mennään vaikka takas katsoa mun kämppä loppuun. Ja tervetuloa takaisin eteisestä heti oikealle, niin täällä on vessa. Ei mitään ihmeellistä, ei ketään kiinnosta. Mennään eteenpäin. Keittiö. Keittiössä tää on ehkä kivoin, jos niinku kokkaaminen ja kaikki on helppoa, koska on tähän. Ja tää oli semmonen yksi juttu, mitä mä halusin kämppää. Ja sen takia, oli miksi mä valitsin tän kämppän. Mut okei, sit mennään kämpän ainoaseen vähän ihmeellisempään paikkaan, ainut mitä mä oon sisustanut kunnolla, on olohuone. Ja mä sain tuparilahjaksi, vaikka mä en pitänyt kunnon tupareja vielä, mutta semmoset lähituparit, niin sain myös tämmösiä. Kiitos niistä Nikolle ja Nikon tyttikselle. Ja okei, ainut mikä on keskeräinen, tää on muuten nyt valmis kämppä, mutta ainut mikä on keskeräinen on tää valkoinen seinä, koska tähän mä haluan kaksi suht iso taulu. Toinen on jo valmis, tai ei ihan valmis, mutta valmistautuu. On tämä, missä on däbäävä avanto, heppu. Ja tähän viereen on tulossa mun kummitytön maalaama kuva. Mä en tiedä, onko se tulossa ensi viikolla tai pari viikon päästä tuohon se taulu.
niin mun kummitettu saa ihan vapaasti maalata tuohon taulun viereen, niin siitä tulee semmoinen, että näyttää miltä näyttää, niin siinä on niin paljon tunnearvoa, että se on joka tapauksessa hieno. Joten siitä tulee varmaan mun lempijuttu tähän. Ja sitten, mitä meillä on nyt uutena, no käydään aika makkarissa, koska tää olkkari on ehkä hienoin. Tadaa, sänky. Ei mitään muuta, mutta mä en tiedä, kun täällä mä vaan nukun, en mitään muuta, niin mä en tiedä, tarviiks mä tänne mitään yöpöytää. Sanokaa, jos tarvii, mä en ihan varma. Mutta tässä on nyt sänky ja uudet lakanat. Tuntuu aika kivalta, niin uudet lakanat. Tossa on aika paljon kaappitilaa, mutta ei tarvitse katsoa sinne. Ja sitten, tän käympän ehkä kaksi hienointa, jos kummitytön tulevaa taulua, jota toista ei lasketa, niin kaksi hienointa juttua on tää olkkari, missä on nyt uutuutena tää uusi matto ja kaiutin sivupöydät, sivupöydät vaikka nimeltään. Niin on nyt uutena, koska nää oli aikaisemmin lattialla, mut sit se ääni ei kuulunut kunnolla tänne ylös, niin nyt tää on vähän niinku leffateatteri. Ja ai vitsi, mikä leffateatteri, kohta näytti klipiin, millainen leffateatteri tää on niinku iltasi. Mut siinä on toinen. Ja sit tää uusi matto, tää on aika kiva. Mut näytääks me, millainen leffateatteri tästä on tullut? Katsotaan, nyt on valosaa, mut nyt te näette, millainen leffateatteri tää on illalla. Eli voitte kuvitella, tässä on siis... No itseasiassa mä selitän vielä tän. Aikaisemmin te olette ehkä nähnyt, että TVn takana on huevalot, älyvalot, mitkä myös reagoi TVn tapahtumiin, jos mä niin haluan. Tai niin kuin, että sen ei ole pakko, mutta joo, voi laittaa. Ja nyt mä asensin myös valasimen, missä on myös Hue Philipsin älyvalot. Ja senkin saa reagoimaan siihen. Eli jos katsoo vaikka tosta tai leffaa tai ihan mitä vaan, niin TV reagoi sen mukaan, jos täällä on punaista tapahtumaa, niin täällä näkyy punaista. Jos täällä on sinistä, niin tossa näkyy sinistä. Ja nyt myös katosta näkyy sinistä, niin tää koko huone muuttuu semmoseksi älyleffateatteriksi. Ja joo, jos siellä joku voi olla silleen, että ei tossa ole mitään siistiä, mutta kaikki pojat ainakin, niin kaikki tietää, että toi on maailman siistiä juttu. Ja... Eiku niin, mennään katsomaan, että se näyttää illalla. Tästä tulee pikku pätkä leffasta. Joo. Aika sairas, mun mielestä ainakin. Ja sitten, mikä on tässä top 3 siisteydestä, olkkari on yksi, sitten ne taulut, ja tää on kolmonen. Mut parveke, mikä on mega iso. Tää on joku 84-inen parveke, ei oikeesti mitään tiedä oikeesti neljätä. Niin, nyt täällä ei ole vielä mitään kalusteita, mut keväällä tänne tulee kevätkalusteita. Tällä hetkellä tää on lähinnä hikisten kamojen kuivatuspaikka, mut kattokaa. Vesitornin näkymällä, auringon laskunäkymällä. Tällä hetkellä ei laske aurinko, koska ei ole aurinkoa, on vaan pilviä. Mutta tää on niinku... Kymmenen metriä. Otin ehkä tarkoituksen vähän lyhyt askeli, että saa kuulostaa paremmalta, mutta ei se mitään. Mutta niin, mun mielestä aika kiva kämppä. Joo. Tämmönen kämppä tästä nyt tuli. Mun mielestä aika täydellinen ainakin mitä me itse tykkää. Nyt koska nyt saa nämä uudet, tämä matto tuo mun mielestä ihan megana. Ne taulut tuo sitten ihan megana ja nämä no, on niin kyllä tuo hienot. Kuulemma Kim Kardashianilla on tämmöistä materiaalia kotona, niin aika siistiä. Vaikka sen jutut maksaa yli 60, mutta ei voi mitään. Eikä tästä kämpästä mitään muuta. Tämmöisessä nyt asutaan vähintään vuosia, ehkä enemmänkin. Riippuu mitä elämässä tapahtuu, mutta kyllä täällä ainakin viihtyisi. Kiitos vaan kun katsoit videon ja olet rakas ja nähdään varmaan huomenna tai ylihuomenna. Kiitos kun oot. Moro.